Hei, mukava tutustua. Tämä on ainoa slaidi, missä on paljon tekstiä, mutta sitäkään ei tarvitse nähdä, minäpä kerron. Eli kuka on ja miten on päätynyt rohkeushyppäilemään teidän kanssa tänään tänne? On tosiaan Viinasen Reetta. Mä oon ollut 8 vuotta yrittäjä, 8,5 vuotta. Sitä ennen mä tein yhden uran hyvin erilaisissa organisaatioissa, erilaisilla toimialoilla. Ja mä tein sitä viestintää, miten ihmiset tulisi paremmin toimeen keskenään, ja sitten huomasin jossain kohtaa, että pitäisi myös vähän itseään ymmärtää, niin sitten yhteistyö helpottuu myös muiden kanssa. Ja sitten toinen semmoinen niin kuin iso tekijä oli se jatkuva muutos. Eli aina mietittiin, että no niin, että kun nyt tämä organisaation osa tästä lopetetaan, niin miten ihmiset innostetaan tähän muutokseen, ja nyt kun myydään tämä toiminto Puolaan, niin miten ihmiset silti jaksaa motivoitua. Ja mulla tuli sellainen olo, että mä tein koko ajan vaan niin kuin niiden inhottavien asioiden kanssa töitä. Ja itse on kuitenkin ollut aina sydämeltään semmoinen, että ihmiset ja jotenkin se ihmisyys on se, mikä mua draivaa ja innostaa. Menin sitten opiskelemaan työn ohessa. Varokaa, se saattaa johtaa muutoksiin ja rohkeushyppyihin, toivottavasti positiivisiin sellaisiin. Eli opiskelin NLP-traineriksi, mentaalivalmentajaksi, ja yhtäkkiä huomasin, että valmensin itsestäni yrittäjän. Ja mä oon 2017 irtisanoutunut ja päättänyt lähteä rakentamaan sellaista rohkeampaa työmaailmaa. Mun päivät kuluu tänä päivänä niin, että mä teen uravalmennusta. Mä autan ihmisiä perustaa yrityksiä ja kehittämään yrityksiä. Ja jotenkin kaiken ytimessä on se rohkeus tehdä. Ja tänään keskitytään nimenomaan siihen, koska meillä on tunti yhteistä aikaa tässä hyppäillä. No mä oon semmoinen ihminen, varsinkin yrittäjänä, että tiedätte, että teiltä kysytään, että hei, onnistuuko tää? Ja sä sanot aina, totta kai, pistetään onnistumaan. Sitten se ensin saat ehkä silleen, että jes, tuli uusi kauppa, uusi idea, myyntiä, tää on niin hienoa, mä elän unelmaa. Ja sitten tulee se reality check, että mä en pysty tähän. Okei, tää on tosi hyvä idea, mutta miten ihmeessä tää toteutetaan, jos mä en kuitenkaan osaa, jos mä en tiedä tarpeeksi. Ja se puntti rupeaa vähän tutisemaan, ja voi olla, että ne teidän hienot ideat ei koskaan edes näe sitä päivänvaloa. No, on siis tullut vähän tätä rohkeuslihasta tässä treenattua itse, ja tänään toivottavasti sitten tehdään sitä vähän yhdessä. Ja hyvät uutiset on tosiaan siinä, että rohkeuttakin voi treenata. No, pakko kertoa yksi esimerkkitarina. Mun ihan ensimmäinen asiakas 8 vuotta sitten oli sellainen, että multa tultiin verkostoitumistapahtumassa kysymään, että valmennatko sä englanniksi? Ja mä oon vaan silleen, että joo, totta kai. Ja mä lupauduin valmentamaan 1 päivän workshopin henkilöbrändäyksestä. Mä olin totta kai käyttänyt englantia työkielenä, mutta se on ihan eri asia seistä tässä ja innostaa ja rohkaista ihmisiä englanniksi. Ja mulla ei ollut mitään hajua, että pystyykö mä siihen. No mun siskot oli käynyt Jenkeissä vaihdossa, ja mä sitten menin siskon luo ja sanoin, että puhutaan nyt tunti englantia, ja sitten mä tämän järjestäjänkin kanssa vähän kyselin, että no millainen kohderyhmä, ja hän sanoi, että ei mitään hätää, että ei kukaan siellä ole mikään niin kuin native English speaker, että hyvin sä vedät, että semmoista kunnon selkeää rallienglantia vaan, ja mä olin se, että mä pystyn tähän, ja sitten mä odotan siellä jännittyneenä aamulla, ja ensimmäinen ryhmäläinen sitten astuu sisälle, että hello, I'm Brian from Great Britain. Ja mä oon silleen, että oh my god. Mut hei, I made it. Eli ehkä ensimmäinen rohkeusoppiläksy on se, että vain tekemällä se selviää, että pystytkö sä siihen. Ja se on ihan ok ottaa sellaisia pieniä askeleita, ei välttämättä tarvitse heti luvata, että vetää koko päivän englanniksi, mutta siitäkin voi selvitä. Ja tosiaan mä toivon, että tämän yhteisen tunnin jälkeen niin te yhä useammin, kun tulee joku tilanne, te saatte jonkun idean, joku kysyy jotain, joku ehdottaa jotain, niin jos se innostus vähänkään lähtee siellä nousemaan, niin te lähdette kokeilemaan. Te olette silleen, että okei, kokeillaan, katsotaan mitä tästä tulee. Koska kaikki hyvät ideat on joskus tarvinnut sen ensimmäisen rohkeushypyn.
No, miksi mä puhun rohkeudesta? Mullakin on aika niin kuin laaja tämä oma repertuaari, mutta miksi mä olin niin innoissaan, kun tänään mä sain luvan puhua tästä mun mielestä kaikista tärkeimmästä, eli rohkeudesta. Niin kuin mä sanoin, mä oon ollut tosi erilaisilla toimialoilla. Mä oon ollut paperitehtaassa, asuntoilmanvaihtokoneita tekemässä, laajakaista yrityksessä, jääkiekkojoukkueessa, finanssialalla. Mä oon nähnyt aika paljon ihmisiä eri urapolun vaiheilta. Ja ainoa asia, joka niin kuin tietyllä tavalla sellaiset menestyjät mun mielestä elämässä erottaa, on se, että ne uskaltaa. Niistä löytyy sitä rohkeutta lähteä kokeilemaan. Ja niin kuin mun eteen on tullut superjohtajia, joilla on tavallaan niin kuin kaikki paperilla, ja silti ne on epävarmoja itsestään, että en mä pysty. Voinko mä sanoa, että mä oon niin kuin hyvä, että voinko mä sanoa, että mä oon niin kuin johtaja? Silleen, että no sä oot 35 vuotta johtanut organisaatioissa, että ihanko totta sä kysyt? Mutta tällaisia me ollaan me ihmiset. Mäkin kysyn itseltäni aina ennen suunnilleen, ehkä viikko ennen keikkaa, että niin, että pystynköhän mä tähän, ja oli se nyt ihan tosissaan, kun ne multa tällaisen meni tilaamaan. No, mä en nyt edes rupea luettelemaan teille, miten maailma ja työmaailma on murroksessa. Muutos on jo aika niin kuin pieni sana tässä kohtaa. Ehkä uusimpana sellainen oman työhön lähelle tullut on ollut tekoäly. Miten se tulee meidän niin kuin osaamista muokkaamaan. Ja me tarvitaan todellakin sitä rohkeutta joka päivä vaan enemmän. Eli sen merkitys kasvaa, jotta me pärjätään tässä maailmassa, jotta me tietyllä tavalla saadaan tehtyä niitä asioita, sitä omaa työtä, sitä yrittäjyyttä. Ja silti yksi tutkimus, jonka mä löysin rohkeudesta, niin kertoo, että vain 1/3 on rohkeita omasta mielestään. Ja tästä tutkimustuloksesta on 6 vuotta. Ja jos nyt mietitään, että mitä viimeisen 6 vuoden aikana on tapahtunut, niin ehkä se rohkeus ei ainakaan ihan hirveästi kasvanut. Yksi piirre rohkeudessa on se, että me ei todellakaan tunnisteta sitä välttämättä itsessämme. Mä aloitin helmikuussa podcastin ja mä kutsun sinne mun mielestä rohkeita ihmisiä. Ja he on aivan hämmentyneitä, kun mä soitan heille ja kysyn, ja he on silleen, että siis joo, voin mä tulla, mutta enhän mä ole rohkea. Ja mä oon silleen, että mitä? Onko sä kattonut, mitä sä oot niinku tehnyt elämässäsi? Ja me ei vaan itse nähdä sitä. Ja sen takia on niin tärkeää, että teilläkin on täällä tämmöinen yhteisö, niin muistakaa tietyllä tavalla tuoda sitä toisillenne näkyväksi, mitä te näette toisessa, ja tukea sitä toisen rohkeutta. Mutta sitten mä haluaisin kysyä teiltä, että oletko rohkea? Ja sä voit nyt ihan niin kuin tunnustella, että mitä sussa tapahtuu, kun sulta kysytään, että onko sä rohkea? Ja nyt saa ihan niin kuin rohkeasti huudella, mitä tämä niin kuin herättää. Tunneeko sä itsesi rohkeaksi? Sä voit vaikka laittaa asteikolla 1–10, jos se on sun tapa. Mutta mitä se niin kuin herättää teissä? Joo. Ja se on, että lähtee mukaan asioihin, että ihan vaan niin kuin avaa ovet lähtee kotoutumaan. Joo. Ottaa sen ensiaskeleen ja tekee itsensä positiivisesti tykönä. Kyllä. Tosi hyvä vastaus. Mitäs muut ajattelee? Olenko rohkea? Hyvä. Mahtavaa, hyvä. Jaa sitä ympärille, rohkaise muita. Mistä sä? Mä koen. Ja Joo. mä oon tehnyt hyppiä. Nyt kerron semmoisen vähän henkilökohtaisen asian, mutta koen. Joo. Ihan valita. Niin en saanut valita kukaan meistä lapsuudelta. En saanut valita välttämättä. Niin se ehkä sitten ajoi siihen, että tuli niin ajautui rohkeaksi koska Joo. niin olen esimerkiksi vaihtanut maistamalta monta kertaa, koska silloin kun ensimmäisen kerran esimerkiksi tuli vaan pakko lähteä. Niin on halunnut matkustaa ympäri maailmaa ja sitten tavallaan kun silloin ensimmäisen kerran on ollut pakko lähteä, niin sitten on oppinut siihen, että sitä ei käy. Ja mä lähtin nyt tuossa vielä
No korona toimii takaisin, mikä näytti olla Lilikaisessa 2 vuotta. Hän oli 3-vuotias pieni kokalainen, niin lähti Italiaan, oli työpaikka eikä mitään. Toin kaiken ja mentiin sinne ja päätin, että mä järjestän. Kyllä mä olin, että mä olen tosi vasta. Wow, ihanaa. Kiitos kun jaoit. Ja se menee just noin kuin sä sanoit, että kun sä teet jotain ja se meneekin ihan ok, ei tapahtunutkaan mitään kamalaa, niin sitten seuraavalla kerralla se on jo vähän ehkä helpompaa ja voi ehkä ottaa vähän suurempia hyppyjä ja loikkia. Joo, mutta ehkä niin kuin, tietysti toivoisin, että ainakin toivon, että voin omalle lapselleni ja ympäristössä oleville niin kuin sitä rohkeutta puskea heitä rohkeuteen. Että kyllä. Se aina, että meillä on erilaisia syitä siihen, että ollaan aiemmin. Niinpä. Ja usein se tulee sieltä taustasta, mutta rohkeuttahan voi myös levittää, niin kuin Joo. anna sitä enemmän. Niin kuin koen, että myös mä yritän nopeasti antaa. Hienoa. Ja yksin on tosi vaikea olla rohkea, on paljon helpompaa yhdessä. Tuliko teillä ajatuksia? No, meillä tuli oikeastaan ajatus, kun me ollaan käyty presidenttityön. Mä vähän aikaisemmin ja hän viime vuonna. Wow. Ja silloin kun tulee se, että lähdetkö käymään presidentille viemässä jouluhaukeen, niin mä ajattelin silloin, että edellisenä yönä ja sitä edellisenä kaikkeista meidän niin lupaaminen. Just tää. Joo. Sitten kun mä olin siellä ja mä olin miettinyt monta asiaa niin etukäteen, niin sit mä olen ollut sinä vuonna, kun se presidentin koira oli kaikki huomioon. Joo. Ja siitä kun näytettiin koko maailmaa, kun presidentin koira hyppää, niin ne on mun kengät. Ei totta. Ihan mahtavaa. Ainoa mitä mun äiti sanoi, että hyvä kun laitot ne kengät. Mä ajattelin silloin, että kun on sellainen tilanne, että miettii oikeasti sit 2 yötä etukäteen. Joo. Mutta sitten sä olit viime vuonna. Niin. Mitkä kengät sulla oli? Mutta niin. Se, kun on joku sellainen juttu, mikä ajattelee, että se on joku yksi elämän niin suuri. Ei tietysti henkilökohtaisesti, vaan siinä tavallaan työelämässä. On. Ja onhan sen henkilökohtaisesti aika suurta, että on tavannut presidentti. Mulla on tavattu ensin. Ja sekin vielä, teillä on niinku, vau. No se kyllä vaati rohkeutta. Nukuitko ne 2 edellistyötä? Itse asiassa ajoit sitten myös sinne. Okei. Että mä pyydit sitä kotiin. Joo. Kyllä. Mutta itse tuli nyt niin. että kaikki rankoja, kun kaikki usein olla yrittäjä. Niin. Sehän on peruskia, että lähtökohtaisesti jos olet yrittäjä. Joo. Se on. Ja silti mä oon ollut 8,5 vuotta yrittäjä ja ai hitto kun pelottaa joka toinen päivä. Et se ei ole tavallaan tae. Me ollaan ehkä sellaisessa roolissa, että meiltä odotetaan rohkeutta ja meillä ei ole vaihtoehtoja. Ja sitten kun on niitä heikompia hetkiä päiviä, niin se on jotenkin tuplaraskasta, sit kun ei aina jotenkaan ehkä osaa ja pysty. Itse asiassa teillä on tosi hyviä kommentteja ja te tunnistatte tosi hyvin sitä rohkeutta. Ja seuraavaksi mä olisinkin ehkä just kysynyt, että jos te mietitte niitä hetkiä, kun te tunnistatte sitä rohkeutta elämässä, niin mitä te olette ajatellut ja tuntenut ennen, kun te teette? Ennen kuin te viette sen presidentille, oliko se kala? Jouluhauki. Jouluhauki, joo. Ja mitä te tunnette sitten, kun se on niin kuin tehty? Onko siellä monenlaisia tunteita? Tai onko ne erilaisia tunteita? On hyvä fiilis, että on tehnyt sen asian. Joo. Uskalsi lähteä, jotenkin lähdettiin kuljemeneen maailmalle. Wow. Sen jälkeen, Wow. sitten tehtiin se. Niin. Onko se hyvä fiilis? On. Pelottava ajatus. Niin, eikö ne ole siinä ajatellut? Niin ja siis, joo ja kuin niinku erilaisissa asioissa me ollaan rohkeita. Et rohkeus on myös sellainen, että jokaisella on se oma tapa olla rohkea ja ehkä myös se niinku rohkeusmittari. Et jollekin se, että aamulla pääsi taas sängystä ylös ja lähti ulos, voi olla siis päivän rohkein teko. Ja et ne on niinku tosi kans sellaisia yksilöllisiä. Joo ja toi on tärkeää muistaa, nyt kun teillä on kaikilla ollut niitä rohkeuden hetkiä, niin muistelkaa ensi kerralla, kun te taas tarvitte sitä rohkeutta, sitä tunnetta, mikä teillä oli sen jälkeen. Joo. Tähän edelliseen, mitä sä kysyt, että mitä tunnette ennen. Mulla on oikeastaan 2 toimintatapaa, mitä mä tunnistan itsessäni, että silloin kun on rahasta kyse, niin silloin mä ennakoin.
Joo. Mä mietin niitä erilaisia tulevaisuuspolkuja, mistä seuraa, Joo. eli laskelmoin. Ja no sitten jos ne on vähän niin semmoisia fiilispohjaisia, niin sitten taas on semmoinen impulsiivinen älytehet. Vähän niin kuin riippuu siitä, Joo, mihin sä oot niin kuin menossa. Joo, ja ehkä se tavallaan, niin kuin, jos nyt voi sanoa niin kuin se merkittävyys ja suuruus, että onko mun koko vaikka elanto nyt tämän asian takana, niin silloin totta kai sitä suunnitellaan niin kuin, ja varaudutaan pidempään. Ehkä yrittäjänä, jos mä mietin tätä teidänkin koulutusta, niin teillä varmasti lähtee nousee niin kuin uusia ideoita. Että vitsi, tämä voisi toimia, tämä jotenkin yhdistäisi nyt kaikkea tätä. Ja ne on ehkä niitä hetkiä, missä sitten, kun tavallaan kukaan ei pakota sua tekemään sitä. Se on vähän niin kuin sellainen, että olisi kiva, mutta en mä tiedä, uskallaks mä. Niin varsinkin sellaisiin hetkiin yrittäisi miettiä, että miltä se aikaisemmin on tuntunut sitten jälkeenpäin. Että kyllä kannattaisi koittaa kaikki jänniä ideoita, mitä te saatte. Joo, hei kiitos. Ihanaa, kun jaatte yhdessä. No, näin paljon on jo puhuttu rohkeudesta ja mä itse lähdin tutkimaan, että mitä se on se rohkeus, koska sehän niin kuin sanana on ehkä vähän jopa harhaanjohtava. Se on aika suuri sana. Se ehkä helposti saa kuvittelemaan, että vallotetaan vuoria ja tehdään just sellaisia niin kuin koko elämää mullistavia rohkeushyppyjä. Mutta kun sitten tutkailin tätä sanaa, niin tutustuin tällaiseen ajatukseen, että rohkeus, englanninkielinen sana courage, tulee latinan kielen sanasta core, ja se tarkoittaakin sydäntä. Ja sitten mä olin silleen, että okei, nyt ruvetaan puhumaan. Että eihän se niinku liitykään siihen, että sä aina tunnet itsesi valmiiksi ja rohkeaksi ja upeaksi ja ihmeelliseksi, vaan sä lähdet niinku kuulostelemaan, että mitä se sisäinen tietyllä tavalla viisaus, voima, intuitio, sille on monta nimeä, niin mitä se on tästä mieltä? Ja kun sä lähdet seuraa sitä tietyllä tavalla niin sanotusti sydäntä, mä uskon, että yrittäjät on niin kuin tietyllä tavalla kaikki jollain tasolla ehkä seuraamassa sitä sydäntä. Mutta siihenkin liittyy muutama asia, niin mä lupasin, että ei ole enää pientä tekstiä, mutta mä kerron. Niin just se, että rohkeus on sellaista tosi arkista. Ne voi olla pieniä tekoja, joita sä jaksat ottaa pitkäjänteisesti päivittäin, vaikka jonkun suunnitelman tai idean toteuttamiseksi. Ja ei se niinku tunnu aina siinä arjessa mitään ihme rohkeusteolta. Ja yksi sellainen niinku tärkeä asia on se, että nykyään aika usein meidän henkemme sijaan pelissä onkin se meidän haavoittuvaisuus. Se, että apua, mä voin epäonnistua, mitä muuta ajattelee. Ja jotenkin rohkeus just kuunnella sitä sydäntä, seurata sitä ja niiden esimerkiksi ajatusten esitteleminen maailmalle. En mä tiedä, miten te koette, mutta itse tuntuu yrittäjänä, että ne ideat on jotenkin sellaisia vähän niin kuin hauraita ja vähän kuin sellaisia pieniä lapsia ja sit sä et oikein tiedä, miten ne pärjää siellä suuressa maailmassa. Niin niiden kanssa on välillä vähän sellainen, uskaltaako? Ja se on just sitä, että sulta löytyisi se rohkeus tehdä, kokeilla, mennä eteenpäin. Ja se on ihan ok ottaa 2 askelta eteen, yksi sivulle, pari taakse. Sen takia mä sanoin, että se on välillä kuin tanssimista, kun mennään joka suuntaan ja sitten yhtäkkiä vaan huomataan, että hei, nyt mä oon tässä, että mä tein siitä osan ja kyllähän tästä vielä hyvä tulee. Ja mun mielestä tämä on tosi hyvin sanottu, että rohkeus on siihen niin kuin pelkoon reagoimista rakentavalla tavalla. Eli aina melkein jonkun uuden, varsinkin ison merkittävän äärellä meitä pelottaa, mutta ei antaisi sen estää. Mä luin sellaista Elizabeth Gilbertin Big Magic-kirjaa silloin, kun mä aloittelin mun yrittäjyystaipaletta. Ja se kertoo luovuudesta, mun mielestä samalla myös rohkeudesta, muutoksesta. Ja siellä on yksi kappale, jonka nimi on Scary, Scary, Scary. Ja mä rupesin innoissani, menin kohti pelkoja ja lähdin lukemaan sitä. Ja siinä on 3 sivua virkkeitä ja väittämiä.
Pelkäät, että olet liian nuori? Joo. Pelkäät, että olet liian vanha? Joo. Pelkäät, että et tiedä tarpeeksi? Kyllä. Sitten mä olin niinku ihan innoissani nyökytellyt, että joku ymmärtää mua. Sitten mä olin lukenut 1 sivun ja katsoin, että näitä on vielä 2. Niin siinä kohtaa mulla joku sellainen oma niinku rohkeuslamppu, joka oli vähän pysyvämpi kestoinen, niin tavallaan sytytti mulle sen ajatuksen, että hetkinen, jos joku mulle tuntematon ihminen Amerikassa osaa kirjoittaa 3 sivua mun peloista, niin voisikohan se tarkoittaa, että nämä on aika yhteisiä. Joku muukin niin kuin tyyli, vaikka kaikki ihmiset maailmassa pelkää näitä samoja asioita. Ja se antoi mulle niin kuin sellaisen voiman, että pysähdynkö mä niiden eteen vai lähdekö mä silti rohkeasti niitä kohti. Tässä on tullut jo vähän niitä, että mikä estää rohkeutta. Täydentäkää ihmeessä listaa. Millaiset asiat teidän mielestä estää sitä, että voi olla rohkea? Saa luntata täältä, olla samaa mieltä tai jotain omia ajatuksia. Joo. Mä näin jonkun podcastin jostain, tai just siitä, että ihmiset on 5 sekuntia ihminen mukavuuden haluaa alkaa itseään pois niistä, pitäisi tehdä jotakin. Joo. Et se on 5 sekunnissa pitäisi ryhtyä toimeen, jotta jotakin tapahtuu. Se sitten lähtee niin, mutta sitten voi epäonnistua. Sitten menee aikaa ja ihan mä ehditään. Ja se tottuminen vanhoihin ottaa valtaa. Todellakin. Siis ja se on kauhean luonnollista. Itse asiassa jos mietitään aivojen tehtävää, niin aivojen yksi tärkeä tehtävä on säästää meidän energiaa ja voimavaroja. Ja totta kai ne haluaa mennä sieltä, mistä aika on matalin. Sieltä tutusta ja turvallisesta. Ja toi on myös toi 5 sekuntia, että kaikki tietää sen, että joku loksahtaa, sä innostut, sä oot silleen, että tää on niin hyvä idea. Ja sitten heti jos aikaa kuluu, niin kyllähän sieltä lähtee niitä sun vanhoja kaikkia uskomuksia ja ajatusmalleja sit kertomaan, että miksei välttämättä olekaan niin hyvä idea ja ehkä ei kannatakaan kokeilla. Ja toi on hyvä toi 5 sekunnin sääntö. Pätee myös siihen, että mitä ikinä olet halunnut elämässäsi lähteä harrastaa, vaikka säännöllisemmin liikuntaa. Niin mun yksi ystävä, joka on PT, niin on sanonut, että hän sanoi aina asiakkaille, että lupaa itsellesi, kun sä makaat siellä sohvalle, että sä teet minuutin jotain. Et pystytkö sä lupaa itsellesi, että tee minuutti jotain niin kuin uutta. Ja kaikki on että totta kai kyllä minuutin pysty. Ja mitenhän meillä käy? Kun sä oot tehnyt jotain minuutin, niin sä tavallaan niin kuin pääset sen kynnyksen yli ja se on usein paljon helpompaa. Sitten sä et maltakaan lopettaa, kun on yleensä ne niin kuin siirtymät, jotka meitä jollain tavalla hidastaa. Joo, eli jos tälleen niin kuin jakaa hyvin kahtia, niin itsestä ainakin tuntuu, että sellaiset asiat estää meitä, että mitä muut ajattelee. Onko kukaan koskaan huomannut, että ajattelee, että mitä muut tästä on mieltä, jos mä teen näin? Tai sitten ne on ne, että mitä siellä omassa rakkaassa päässä pyörii. Minkä mä uskon olevan niin kuin mahdollista? Näenkö mä maailman? Puhutaan 2 erilaisesta ajattelumallista. Fixed mindset on sellainen niin kuin muuttumaton, pysyvä. Näin on aina ollut. Mitä me nyt turhaa kokeillaan? Ehkä vähän sellaista tietyn tavalla niin kuin kriittistä ja pessimististä. Ja se on täysin ok. Sä oot voinut syntyä tällaisella tietyllä tavalla mallilla. Mutta hyvät uutiset on siinä, että sitä pystyy muokata. Eli sitten se semmoinen growth, kasvun mindsetti, joka näkee niitä mahdollisuuksia, niin sitä pystyy lähteä treenaamaan. Ja katsotaan muutamia sellaisia mielentreenausjuttuja myös yhdessä. Onko joku huomannut, että iskee tämmöinen pikku perfektionismi, että lähtee vaikka hinkkaa jotain ideaa ennen kuin uskaltaa antaa sitä maailmalle? Sitä totta kai vähän yleensä suunnitellaan, mutta tunnistaako joku, että lähtee niin kuin vähän jo ylitekemään sitä suunnitteluvaihetta? Vai onko teidän helppo niin kuin päästä käsistä, että no niin, testaillaan tällä? Joo, se on tosi helppo tunnistaa toi tärkeys, että mä vielä valokuvia, niin Joo. niin paljon. Kyllä. Ihan auttanut niin ongelman tiedostaa, niin harjoittele vaan pois siitä.
Joo, mä aikoinaan kirjoitin, mä olin just yritysviestintää tein, niin sama kuin joku mediatiedote tai joku teksti, niin sitähän voisi loputtomiin. Ja sitten mä silloin just kuulin sen ajatuksen siitä, että mikä on riittävä taso. Mä jotenkin niin kuin ripustauduin siihen riittävään sanaan ja lähdin niin kuin sitä kautta kanssa kyseenalaistamaan. Ja totta kai tietyllä tavalla kokemus myös niin kuin helpottaa tässä asiassa, mutta varsinkin jos se on joku niin kuin luova. Mun mielestä tämmöinen niin kuin kaikki työthän on luovia, mutta just joku valokuva, teksti, video, joku sellainen, että se on vähän niin kuin tämmöinen masterpiece, että milloin tämän voi päästää maailmalle. Joo, hei, nyt kun ollaan vähän yhdessä mietitty tätä rohkeutta, niin lähdetään sitten lisäämään sitä. Toki te vaikutatte kyllä aika rohkealta, että en tiedä tarvitse te, että mitä te vielä keksitte, jos te tuutte vielä rohkeammaksi. Seuraavaksi te viette Amerikan presidentille. Mitä te hänelle veisitte? Tuollaisen hauen. Okei, joo. Se on semmoinen niin kuin turvallinen valinta. Joo, mutta tosiaan on sitä rohkeuslihasta tullut niin kuin sekä omassa elämässä treenattua että tosi paljon asiakkaiden kanssa, koska mun mielestä kaikki ideat ja suunnitelmat, niin ne on tietyllä tavalla vaan sitä niin kuin tai semmoista niin kuin, yleensä ne ei sotke meitä, vaan se kaikki mitä meissä tapahtuu, niin on se, joka tulee siihen väliin ja saattaa vähän estää niitä meidän suuria suunnitelmia. Ja tosiaan niitä työkaluja, mä itse niin kuin mun jotenkin sellainen ydin omassa tekemisessä on se, että toisaalta niin kuin rohkaista ihmisiä tekemään ja sitten myös, että milläs niitä sitten tehtäisiin. Ja mä rakastan tätä kuvaa, mä oon löytänyt tämän silloin 8 vuotta sitten ja tämä on kulkenut mun mukana, koska voiko olla sulosempaa kuin esimerkiksi vasara, missä on tuommoinen sydän. Ja voin kertoa, että kun itseään haastaa ja kehittää ja kasvattaa, niin kuin tiedätte, niin välillä tuntuu siltä, kun olisi lyönyt vasaralla sormeen tai ehkä jopa päähän. Joo, mutta kun te lähdette lisäämään teidän rohkeutta, niin te olette kuullut puhuttavan arvoista. Se kuulostaa vähän sellaiselta niin kuin suurelta sanalta ja mitä sillä nyt on merkitystä, mutta sehän tarkoittaa, että mitä asioita te pidätte tärkeänä, mitkä teille merkitsee. Ja yrittäjänä me ollaan kuitenkin niin kompleksisten ja suurten asioiden äärellä ja me tehdään niin paljon päätöksiä, että se helpottaa teitä ihan hirveästi, jos te välillä pysähdytte miettimään, että mikä se on se muutos, minkä mä haluan tällä mun tekemisellä nähdä maailmassa, mitä mä haluan lisää maailmaan. Se on aika iso kysymys, mutta esimerkiksi aivotutkijat on sanonut, että silloin kun meillä on stressiä, kun meillä on semmoista toivottomuutta, me ei jotenkaan niin kuin saada tartuttua asioihin, niin palauta itse siihen, että miksi mä lähdin liikkeelle, miksi mä lähdin tätä tekemään ja kenelle. Ja sitten totta kai, kun me ihmiset sitä tehdään, ja me tehdään yksilöinä, me tehdään tiimeissä, niin mikä se mun ainutlaatuinen niin kuin tehtävä on siinä muutoksessa? Ja nimenomaan ainutlaatuinen, koska ei ole toista sinua tässä maailmassa. Kuinka moni on pelannut Tetristä? Te ehkä tiedätte, mikä se on, koska tämä on vähän riski nykyään, kun ei tiedä minkä ikäisiä on yleisössä, niin ei välttämättä jotkut edes tiedä, mikä on Tetris. Mutta mun mielestä se on niin hyvin sanottu, että jos sä niinku oot vaan niinku kaikki muut, niin sä häviät jonnekin. Eli olisi rohkeutta löytää sitä, että mitä ne on ne mun osaamisalueet. Ja sehän itse asiassa on hirveän helppo kysymys, eikö vaan? Että missä sä oot hyvä? Te löydätte nopeasti sen luo niin, että te mietitte, että silloin kun teillä on kaikki maailman aika ja vaikka joku kesäloma ja ei tarvitse miettiä mitään murheita, niin mitä te kaikista mieluiten teette? Ja se voi olla teidän harrastus, mutta siellä on ihan varmaan elementtejä, mitä te teette, millaista osaamista ja vahvuuksia te käytätte, niin näitä totta kai pystyy myös siirtämään siihen omaan työrooliin, kun sitä vaan lähtee ajattelemaan sillä tavalla. Osaako joku nyt vaikka sanoa, että missä on tosi hyvä tai mistä tykkää? Jos te kerrotte, mitä tekemisestä tykkäätte, niin te vastaatte siihen samalla.
Sä ainakin tykkäät löytää. Niin. 5 maata viikossallinen. Joo, kyllä. Joo. Ja jotenkin se estetiikka. Niin, että niin kun, en mä tiedä, valokuvissahan voi olla rumuuttakin, mutta niin kun, mitä milloinkin halutaan niin kun nähdä ja kuvata. Joo, no siis toi on hyvä nosto, koska on niin paljon erilaisia. Niin, Mä tuon joo, kyllä. Mä joskus sitten ajattelin, kun piti aina olla sävyyn kaikkea, että onko mä turhavainen. Sitten mä luin positiivinen psykologia, jos teitä kiinnostaa, niin tunnistaa tämmöisiä luonteen vahvuuksia. Voi tehdä testin netissä ilmaiseksi, taitaa olla ehkä englanniksi. Niin siellä just niin kuin sanottiinkin, että se vahvuus on tämmöinen niin kuin harmonian, niin kuin tietyllä tavalla halu harmoniaan, ja siellä just oli tämmöinen joku esteettisyys. Niin mä ajattelin, että se onkin vaan tätä, tähän on vahvuus eikä mikään turhamaisuus. Tunnistaako joku muu sellaisia asioita, mitä tykkää tehdä, missä on hyvä? Yksi sana voisi olla semmoinen. Mä tykkään fiksaamista. Ihanaa. Joo. Mä niin kuin jolterolo ei ole jolteroloa, vaan se on niin kuin, mä vaan touhun aina. Se on mun semmoista, niin kuin, missä mä tuuletan niin kuin ajatukset pois, että maalaan ja korjaan asioita. Mä pittelen pauloja ja ruuvailen ja teen sen korjaus. Joo. Jos sä mietit sun työtä ja ammattiminää, niin fiksaatko sä sielläkin ja korjaat asioita? Ehkä joo. Niin. Kyllä, joo. Mut ihana sana toi fiksaa. Joo, sä oot fiksaaja. Joo. Se on hieno vahvuus. Joo. No, totta kai on vaikea olla rohkea, jos on sellainen vaikka vaihe elämässä, että siellä tapahtuu paljon niin kuin taustalla isoja asioita, koska muutoksethan aina vie meidän voimavaroja. Vaikka se olisi kiva muutos, onko joku joskus rakastunut tai ihastunut? Sehän on tavallaan tosi kiva, mutta hitto se on raskasta. Eihän sitä jaksaisi kovin montaa kuukautta. Sitten se onneksi vähän laimenee ja pystyy taas niin kuin nukkumaan ja syömään. Joo, ja mun mielestä on hirveän tärkeää tarkkailla niitä vaiheita ja syklejä, totta kai isossa kuvassa, mutta miettikää ihan päivässä, vuorokaudessa. Lähtekää huomaamaan, milloin teillä on sellainen hetki, että pystytte fokusoitumaan tosi hyvin johonkin asiaan. Sulkekaa silloin kaikki härpäkkeet ja hilpakkeet ja fokusoitukaa vaikka tunti. Milloin on sellainen fiilis, että lähtee jotenkin, tulee ideoita. Se voi olla just, että sä vaikka kävelet luonnossa, sä kuulet jonkun biisin, sä keskustelet jonkun ihmisen kanssa ja sun tulee ideoita. Olisiko mahdollista, että silloin sä otat pienen hetken ja pistät ne kaikki hyvät ideat sinne muistiin. Eli lähde niin kuin tietyllä tavalla oppii sitä sun kehon ja aivojen semmoista syklisyyttä ja hyödynnä sitä. Koska tämä on yksi asia, mitä niin kuin itse yrittäjänä on pystynyt eri tavalla tekemään kuin työelämässä. Ja mä koen, että tämä on semmoisen niin kuin hyvinvoinnin ja tasapainon kyllä yksi iso asia. Ja aina ei voida kaikkeen vaikuttaa, se on sitä ihmiselämää, mutta ne asiat, mihin sä voit, niin jos niissä pystyisi tekemään viisaampia valintoja. Tunnistaako joku olevansa vaikka tämmöinen perinteinen iltavirkku, että kaikki hyvät ideat tulee iltaisin, kun muut nukkuu, tai onko täällä aamuvirkkuja, tai huomaatteko te tällaista niin kuin itsessänne? Se muuttuu myös elämänvaiheiden mukaan. Joo. Silloin kun lapset oli pieni, niin oli pakko olla iltavirkku. Joo. Sitten silloin kun sai lapset nukkumatta. Totta. Tässä elämänvaiheessa siinä aikaan vuorokaudessa toivotaan, että pääsisi nukkumaan. Niin, ihana. Nyt oikeasti. Ja nyt pääsee. Eikö vaan, kun ne lapset ei valvota? Mutta sehän riippuu Niin. noin elämänsyklissä. Kyllä. Niin ne riippuu elämänvaiheessa. Todella paljon. Ja toi on niin totta. Mä oon ainakin ennen mä kuvittelin, että mä oon iltavirkku, aamutorkku ja todella on torkku tullut tutuksi. Mun mielestä, mä en tiedä, onko se hyvä vai huono asia, ketä on keksinyt torkun herätyskelloa. Se on jotenkin aikamoista kidutusta, mutta tykkään siitä.
Ja itse kanssa huomaan, että kun lapset on nykyään jo vanhempia, eikä vie niin paljon sitä omaa voimavaraa koko ajan ainakaan, joka tunti, niin on enemmän sellainen, että menee aikaisemmin nukkua ja aamulla mieluusti herää virkeämpänä. Et se on totta. Se menee niin kuin elämän vaiheiden mukaan, mutta varmaan niin kuin myös siinä sisällä sit vielä se semmoinen yksilöllinen, että mikä mulle sopii. Ja aivojen on todella helppo aina niin kuin häiriintyä ja hypätä kaikkeen tämmöiseen sälään. Mutta se mikä on vaikeaa, niin kun sä fokusoidut ja keskityt johonkin asiaan, niin siihen tavallaan keskittymisen tilaan takaisin palaaminen, jos sä annat häiritä itseäsi. Eli olisi tosi tärkeää, että joskus saisi niitä hetkiä, kun sä pystyt just laittaa kaikki tämmöiset notificationit ja puhelimet äänettömälle ja saisit vaan niin kuin keskittyä. Mitäs se taitaa, olisiko mä just kuullut, että tänä päivänä me ihmiset pystytään keskittymään 47 sekuntia, että voitte jo onnitella itseänne. Se oli muutama vuosi sitten noin 3 minuuttia. Mutta toki mä veikkaan, että toi meidän nuoriso vähän laskee tätä keskiarvoa, koska... Mä oon laittanut ehkä 3-4 vuotta sitten, niin tein merkittävän puhelimen käytössä. Mä oon huomannut, että hän on antanut paljon, kun en vastaa viesteihin. Vastaan viesteihin silloin, kun haluan. Se saattaa olla viikon päästä. Okay. Eli totta kai silloin, kun et on vaikka työelämässä, niin asiat on eri asioita. Silleen, kun niin kuuluu, mutta mulla ei tule mitään ilmoituksia, mulla ei tule, että jos joku lähettää mulle WhatsAppia, niin mä käyn sitten joskus katsomassa, esimerkiksi kerran päivässä. Kyllä. Nyt olin lomalla lapsen kanssa, niin en edes niin se joka päivä, niin tein ihan sellaisen ja mulla on hirveän hyvä olla. Se on ärsyttävä ympäristö, mä ymmärrän sen. Mutta yleensä, jos mulle soittaa, niin mä soitan sitten kyllä aika jännittäväisin. Joo. Joo, mutta hei, toi on todella arvokas vinkki. Ja mä oon tehnyt silleen, kun mäkin, vaikka mä oon yksinyrittäjä, mä teen erilaisissa hankkeissa ja yhteistyöverkostoissa, niin me ollaan saatettu tehdä niin, että jos ihminen on sekä ystävä että työkaveri, niin me sille työasialle luodaan WhatsApp-ryhmä, jos se nyt on vaikka semmoinen, mitä tykkää käyttää. Ja kaikki ystäväasiat käydään niin kuin henkkoht, ja niihin vastataan ehkä yöllä, jos tilanne vaatii. Mutta sitten se työ, niin kuin ryhmä, niin sinne on just lupa sitten yleensä yhdessä ehkä luodaan ne säännöt, tai se on ehkä sellainen virka-aikana. Ja sinne saa laittaa ideoita tai ajatuksia just silloin, kun ne tulee 247, mutta niihin ei tarvitse reagoida. Arkistointi on erinomaisen myöskin, koska silloin sä voit vielä siirtää ne, että näitä viestejä en edes, jos avaan sen WhatsAppin, niin näin vaan ne viestit, mitkä haluan. Ja sitten vielä on olemassa arkisto, mikä pitää avata vielä erikseen. Nimenomaan. Eli nimimerkillä ei koskaan avata. Mulla esimerkiksi Padel-ryhmä. Joo. Eli mulla ei tietenkään se koko se, kaikki ärsykkeet, jos mä avaan sen. Että tullakin 4 ryhmästä vapaamattomia viestejä, vaan ne on sitten siellä arkistossa. Mä avaan ne vielä Se on, mä voin myös lämpimästi suositella, että mäkin olen tehnyt omaan kännykän käyttöön tässä yrittäjyysvuosien aikana niin kuin sellaista rajausta. Että vaikka mä aloitin tämän niin, että mä sanon aina, joo totta kai, niin se liittyy ehkä siihen niin kuin rohkeusasiaan, mutta on sitten just niiden voimavarojen ja sen jaksamisen kautta kyllä sitä rajaamista ja myös ei-sanomista opetellut ja sekin on tärkeää. No, sitten rohkeuden lisäämiseen haluaisin tässä asiantuntijoiden ja insinöörijohtajien maassa myös mainita asian ei-tietäminen. Siis mun mielestä tämä oli jotenkin niin kuin vallankumouksellista, koska oma tausta on asiantuntijatyössä. Sun pitää tietää kaikki vastaukset heti mieluusti jo 2 päivää sitten ja koko ajan sua niin kuin pusketaan ratkaisee. Ja sehän on itse asiassa tosi kamalaa silloin, kun sulle ei ole vastauksia. Ja tosi moni asia ja myös idea vaatii sitä, että sille annetaan välillä tilaa, siitä päästetään irti. Se menee välillä vähän niin kuin lepäämään ja sieltähän ne usein ne viisaat kehitysideat esimerkiksi lähtee tulemaan.
Mutta miettikääpä, kuinka vaikeaa on sanoa. En tiedä, varsinkin jos asiakas kysyy sitä. Onko se edes sallittua sanoa? Mutta tavallaan se semmoinen, että no joo, että mietitään yhdessä. Mitä sä ajattelet? Niin kuin tietyllä tavalla myös osallistaa muita ihmisiä siihen päätöksentekoon. Ja usein sieltä lähteekin syntymään vielä parempia ideoita, mitä itse ei olisi ehkä osannut edes ajatella, tai vielä parempia ratkaisuja. Ja uteliaisuus, kuinka moni tunnistaa olevansa utelias luonne? Mahtavaa. Olisin melkein kyllä varmaan arvannut. Miten se teillä tulee esiin se uteliaisuus? Sitten kun törmää johonkin semmoisen asian, että mitä se oikeasti niin tarkoittaa, se semmoinen niin tiedonhaluisuus on eri kuin uteliaisuus. Joo. Sama asia. Joo. Toinen puoli. Totta. Eikö vaan? Se on vitamiinita. On. Se on hyvä huomio. Positiivinen uteliaisuus. Joo. On. Se eikö se ole hauska, että tavallaan että uteliaisuus ja ei-tietäminen on vierekkäin, mutta toi on ihan totta, mitä sä sanot. Ne on tavallaan uteliaisuus on sitä just, että mä haluan tietää lisää. Miten muut tunnistaa sitä uteliasta piirrettä? Mitä se on saanut teidät vaikka tekemään? Pitää selvittää ne asiat. Joo. Asiat selvittää. Niinpä. Niin, todellakin. Anteeksi, mä en kuulta. Tulemaan tänne. Kyllä, uteliaisuus uudelle, oppia Se uutta. on myös, uteliaisuus on myös osittain sitä, että uskaltaa myöntää, mitä äsken Niinpä, ei tietämisestä. Niin, ei tietämisestä. Koska se on vähän noloa, niin uteliaisuus Niin. on myös sitä. Mehän ei todellakaan tiedetä, mitä me ei tiedetä. Mm-hmm. Niin, kun olet utelias, niin sit olet valmis niin kun siihen, että sitä voi tulla yllättävistä kohdista. Se on koko ajan vähän Kyllä. tuntosarvoista jollain tavalla ja valmis myös. Joo. Niin kuin ottamaan vastaan. Todella. Ja itse asiassa Avoin. on avoimuus. Joo. Ja ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa. Te tiedätte ne ihmiset, kun te olette silleen, että anteeksi, nyt mä en ymmärrä yhtään, että nyt mä en ymmärrä hänen vaikka käytösmallia tai ideoita tai ajatuksia, niin nuorempana saattaa olla vähän silleen, että mitä se selittää, mutta nykyään niin kun on silleen, että onpa muuten mielenkiintoista, että kerro lisää. Että nyt tulee jotain sellaista materiaalia, mikä saattaa niin kun kehittää itseä tosi paljon. Et mä en tiedä, miten te niin kuin muut koette, mutta välillä just siinä yhteisessä tekemisessä, jos joku ajattelee tai tekee täysin eri tavalla, niin ensin tuntuu, että se jotenkin rikkoo sitä niin kuin soljuvuutta siinä prosessissa, mutta ne on itse asiassa aikamoisia arkuja sitten, kun niitä on aikaa tutkia. Mehän tarvitaan tähänkin sitä aikaa. No mun mielestä niin kuin yksi asia, minkä mä eniten tässä elämässä, en mä nyt halua sanoa taistellut, mutta yrittänyt tulla toimeen, niin on tunteet. Ihan omat ja muiden ja kaikkien. Ja tämä on mun mielestä aivan nerokas tämä prosessi tässä. Toi oli mun mielestä oppimisprosessi, mutta mun mielestä se on myös luovuusprosessi, se on myös muutosprosessi, se on ihmisenä elämisen prosessi. Eli ensin te innostutte jostain, te saatte sen idean. Sitten tulee sellainen olo, että pikkasen on nyt hankalaa, että tuleeko tästä sittenkään mitään. Varsinkin jos ei 5 sekuntia aloita toimintaa. Sitten tulee sanoa, että tämä on ihan hirveätä, tämä on ihan peestä. Sitten tulee se kauhea vaihe. Mä oon ihan paska. Mä en pysty tähän, mä en osaa tätä. Ja siellähän ne tunteet myllää, ai että. Kaikkiin tällaisiin liittyy aina semmoisia vähän niin kuin, en mä tiedä saako sanoa negatiivisia tunteita, mutta siltä ne tuntuu. Siellä on kaikkea niin kuin epävarmuutta ja ahdistuksen eri tasoja ja sitä pelkoa ja jännitystä. Ja sitten sieltä pikkuhiljaa lähdetään taas nouseen toiseen suuntaan, mutta mitä se vaatii, että sieltä pääsee sieltä tunnemöykystä eteenpäin? Meillä on erilaisia tunteenkäsittelystrategioita. Yksi on sellainen, että piilotat, tukahdutat, ei tunnu missään. Onko tällaista koskaan harrastanut kukaan tai nähnyt ympäristössä?
sitä voi vähän aikaa pistää piiloon, mutta se usein on sitä, joka lähtee niin kuin näkymään sinne muihin ihmisiin. Että tulee vähän kiukkuseksi tai tulee vähän inhottavaksi tai tulee vähän semmoiseksi kovaksi. Ja se ei välttämättä tee hyvää sille elämälle, ei omalle hyvinvoinnille eikä muille. No toinen tunnestrategia, missä mä olin aikoinaan tosi hyvä, niin oli tämä, että sanoita tunne. Mutta voin kertoa, että kun on vuositolkulla sanottanut ja silti tuntuu kamalalta, niin se vähän turhautti. Ja siinä kohtaa sitten kuulin tästä kipeästä, mutta toimivasta, että tunne, 100% tämä tunne. Ja se on aluksi jotenkin, en mä tiedä, mä oon just sitä sukupolvea, että tunteita on tietyllä tavalla tukahdutettu ja sitten vasta aikuisiellä on niinku oppinut, että tämmöinen tunne, mitäs tämän kanssa tehdään. Mutta kun sitä on tehnyt ja siihen on oppinut, niin ai että se niin kuin iso, hankalakin tunne tietyllä tavalla menee ohi paljon nopeammin, kun sen uskaltaa tuntea ja kohdata. Ja sitten sieltä lähdetään pikkuhiljaa, että tämä onkin ehkä ihan ok ja mäkin on ehkä ihan ok. Ja sitten voi ehkä päästä sinne taas, että tämä on niin siistiä, tämä on niin hyvä idea, jes, nyt tehdään tämä yhdessä. No sanoin jossain kohtaa, että olen mentaalivalmentaja. Mitä se tarkoittaa? Se on jännittävää siinä mielessä, että kun aikaisemmin mä vaan ajattelin ja sanoin asioita ja niihin liittyi kamalia tunteita ja sitten ne esti mun toimintaa. Niin mentaalivalmennuksessa on työkaluja, joilla sä tavallaan pääset muokkaamaan sitä kokemusta. Ja te tiedätte, että kun se tunne muuttuu, niin se toiminta myös tietyllä tavalla vapautuu. Ja uskomukset on asioita, joita me pidetään faktana, mutta eipäs ne olekaan. Jos mä kysyn nyt tästä tilasta, onko täällä jotain faktuaalisesti totta? Eikä mennä nyt semmoiseen niin kuin joku voi väittää, että mikään ei ole, mutta jos te katsotte ympärillenne, niin mistä te uskallatte täällä sanoa, että tämä asia on totta? Täällä on 13 ihmistä. Kyllä, se on totta. Mitä muuta? Mä ehkä voisin sanoa, että tämä on tuoli. Ja suurin osa on sitä mieltä, että on se tuoli. No, sitten kun nämä 13 ihmistä menee täältä pois ja teiltä kysytään, että mitä te tänään teitte siellä vuodessa, niin mä veikkaan, että on 13 erilaista totuutta, että mitä siellä tapahtuu. Ja tämän kun hiffaa, niin elämästä tulee paljon helpompaa, koska silloin sä voit lähteä myös niin kuin, ymmärtämään, että hetkinen, jos mä ajattelen nyt, jos se mun vaikka pelko sanoo näin, niin onko se totta? Vai voisiko sitä lähteä vähän kyseenalaistamaan ja haastamaan? Ja helpointa on se, kun ne teinit siellä kotona sanoo, että tää on aina näin ja tää on aina ihan kamalaa. Niin mä oon tosi ärsyttävä äiti, kun mä oon silleen, että ai ihanko aina? Ai ihanko? Eikö koskaan mitään hyvää? No, te tiedätte, että se uskomus ei ihan tosta vaan sanomalla ja haastamalla aina irtoa. Nyt jos tarvii ottaa vähän tukevampia työkaluja, niin jos esimerkiksi teillä on sellainen vahva uskomus, että mä en voi onnistua jossain asiassa, niin miettikää, mikä on sen uskomuksen ja ajatuksen positiivinen tarkoitus. Koska niin kuin meillä ihmisilläkin, jotka välillä käyttäydytään vähän miten sattuu, niin suurimmalla osalla on positiivinen tarkoitus. Me vaan tehdään sitä hyvin eri tavoin. Ja silloin kun sä vaikka mietit, että okei, että mä haluaisin tehdä tämän uuden idean, toteuttaa sen, mutta mä pelkään, että mä epäonnistun. Ja se on musta niin vahvana, että mä en pääse liikkeelle. Sitten sä kysyt, että no, mikä sen positiivinen tarkoitus on, että se pitää mua tässä jumissa. Niin sieltä tulee ehkä sellaisia asioita, että no mä pysyn turvassa. Mä en tee mitään pahaa, mun rahat ei kulu loppuun. Miten sieltä ikinä tuleekaan? Ja kun sä löydät sen positiivisen tarkoituksen, niin sä voit miettiä, että miten tämän voisi sanoa jotenkin vähän niin kuin rakentavammin, niin että se ei estä sitä mun koko ideaa.
Ja tämä toimii myös siinä vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa, että okei, mä en nyt yhtään tajunnut, mistä tämä tulee, mutta mikäköhän hänellä on se positiivinen tarkoitus? Mikä se hänen näkökulma siinä on? Miltä tällainen, niin kun, jos mä nyt sanon, että joo, jos teillä on tämmöisiä uskomuksia, niin kyllä sen pystyy muuttaa. Oletteko te huomannut elämän aikana, että olette saaneet jotain tällaisia niin kuin omia ajatusmörköjä tai uskomuksia muutettua? Onko ne totellut teitä? Ja sopiiko tämä tähän, tai siis varmaan sopii koko tunnin teemaan, mutta sopiiko tähän kysymykseen, mutta yritän niitä omia mörköjä aina kohdata sillä tavalla, että mä kysyn itseltäni, että mitä tekisit, jos et pelkäisi. Ihana. Ja sitten mä pääsen tavallaan niin kuin vähän sinne pelon taakse. Joo. Että mitä se olisi että oikeasti, mitä Joo. voisin tehdä, mutta sitten sellainen. Aivan. Toi on tosi hyvä. Tosi hyvä idea. Ja just niin kuin, kun sä kuulet tällaisia muilta näitä ideoita, niin testaa ja katso, mikä sulle toimii. Joo. No me sanotaan paljon sanoja ääneen ja te olette ehkä itse välillä, jos te olette väsyneitä ja stressaantuneita, niin teidän puhe saattaa olla vähän sellaista, että ei tästä tule mitään ja ihan hirveä väsy ja mulla on niin kiire ja niin tulee vähän sellainen maailmanlopun meininki niihin sanoihin. Tai teillä saattaa olla jotain sukulaisia tai ystäviä, joilla on aina kaikki huonosti ja tuntuu oikein, kun pitäisi mennä suihkuun sen jälkeen, kun on vähän aikaa keskustellut heidän kanssa, että saa niin kuin irtoa sitä negatiivista energiaa. Ja yhtä lailla ne uskomukset oli niitä meidän sisäisiä sanoja, niin kun sä hiffaat sen, että ihan tätä sanaa muuttamalla, niin mä pystyn vaikuttamaan siihen tunteeseen. Ja jos tuossa on tommosia vähän taas pienellä esimerkkejä, mutta jos sä sanot, että mun on pakko onnistua tämän idean kanssa, mun pitää saada myyntiä, niin mikä olo tulee kehoon, kun sä käytät tämmöisiä niin kuin ehdottomia pakko pitää? Voi olla, että tulee jo sellainen kiristys, että koitappa siinä sitten onnistua yhtään missään. No, sä voit löytää vaihtoehtoisia sanoja. Ja jos esimerkiksi sanois, että mun on mahdollista onnistua, niin lähteekö se niin kuin viemään sitä kireyttä, ehdottomuutta pois? Minä saan onnistua. Yllättävää, kuinka paljon me itse asiassa tiedostamatta kielletään itseltämme asioita, niin toi voi olla jollekin aika voimakas, että mä saan onnistua. Mulla on lupa onnistua. Tai sitten mä haluan onnistua tai on hauskaa onnistua. Eli sinne voi laittaa jotain vähän niin kuin yllättäviäkin sanoja väliin ja niin kuin tunnustella, että miten se muuttaa sitä sun niin kuin kehon tunnetta ja mitä se saa sut tekee ehkä eri tavalla. Ne on tämmöisiä pintaraapasuja ja sitten just noissa niin kuin valmennuksissa, mitä itsekin tekee, niin tämäkin on semmoinen sanojen voimaharjoitus, mihin on niin kuin valmiit sanalistat ja ne on vähän semmoisia erityyppisiä, että osa on vaikka identiteetin tasolle ja niin se on tosi jännä. Tämä on niin kuin hirveän yksinkertainen harjoitus, mutta itse monesti myös tähän niin kuin tukeudun, että miten joku niin kuin sanan vaihtaminen saattaa niin kuin vapauttaa jotain tosi paljon siinä sun omassa fiiliksessä ja sit toimintakyvyssä. Ja tutkikaa niin kuin itsenne, jos te olette jonkun esteen tai ongelman edessä, tai te huomaatte, että ei vitsi, että mä aina kompastun tähän samaan kohtaan, niin lähtekää vaikka ihan kirjoittaa, että mitä mä silloin niin kuin mietin, mitä mä sanon itselleni, tai mitä mä sanon muille ihmisille siinä ympärillä. Niin sieltä te pääsette tavallaan niiden jäljille, että mikä teitä mahdollisesti siellä pidättelee kiinni. Sitten sitä voi lähteä tietyllä tavalla muuttaa, kun sen tiedostaa. Ja onko teillä tapana käydä siellä epämukavuusalueella? Milloin joku on viimeksi ollut epämukavuusalueella? Okei, no mutta sehän on tosi hyvä. Vai onko se hyvä? Eikö se ole sulle ihan päivittäistä? En mä tiedä. Joo, ei päivittäistä. Niin.
Joo. Mutta se on rohkeeta, että sä siellä oleilet paljon. Oli tosi rankkaa silloin, kun sitä on paljon ja koko ajan ja koko ajan se vähän niin kuin Joo. Mulla tuli tuosta mieleen semmoisia epämukavuusalueita, jossa on pakko olla tietää, että osa asiakkaista on just semmoisia, kun sä äsken sanoit, että mikä ei ole koskaan hyvin. Ja aina näkee asioista negatiivisesti. Sitten kun tietää jo etukäteen, tunnen mun asiakkaat. Joo. Tietää jo eteen, että se on vähän henkisesti raskasta. Mutta sitten kun koittaa lähteä siihen sillä rintarottiin, että en anna sen, miten me itse siihen samaan. Joo. Tiedätkö, että kun kaikki on huonosti ja siltäkin on vielä kesken, se ei varmaan koskaan valmistu. Sitten vaan että ne on luvannut, että sinne pääsee ensi viikolla ensimmäiset ihmiset kävelemään. Joo. Se oli yksi semmoinen hommas, kun se oli niin käveli. Niin. Se just, että kun vierailee siellä epämukavuusalueella, niin koittaa jo lähteisi ajatella, niin me ei tee sitä samaa. En mä tiedä, onko sinun ajatus. Todella hyvä. Ja hei, sä annoit mulle nyt hienon syötön yhdestä työkalusta, kun mä yritän niitä täältä ammentaa. Niin on sellainen harjoitus, kun se nimi on Second Skin, toinen iho. Ja paljon just mielikuvaharjoittelulla pelataan tuossa mentaalivalmennuksessa. Ja yksi harjoitus on sellainen, että sä tavallaan ennen jotain haastavaa tilannetta tai asiakaskohtaamista, niin sä mietit vaikka, että mitä mä nyt tarvin. No mä tarvin nyt sitä niin kuin rohkeutta ja rauhallisuutta ja sitä kykyä pysyä siinä omassa hyvässä tilassa. Ja sit sä tietyllä tavalla, niin kun sä voit joko kuvitella jotkut ihan haluaa niin kun pukea sellaisen tietyllä tavalla niin kun asun päälle mielikuvissa, tai toiset tykkää ajatella semmoisen jonkun niin kun energiapallon suojan itselle. Ja mä käytän tätä niin, että välillä kun on niitä tilanteita joko asiakastyössä tai ystävien kanssa, että sä oot itse jotenkin tosi heikoilla ja sä et jaksaisi ja sä et pystyisi. Ja silloinhan me imastaan myös sitä niin kuin negatiivista paljon enemmän sisälle. Niin jos se tulee niin kuin siinä tilanteessa ja siinä ei nyt mitään supermiesasuja ehdi pukea päälle, niin mä tavallaan niin kuin salaman nopeasti mielessäni vedän semmoisen pleksin siihen väliin. Mä vaan kuvittelen, että nyt tuohon tulee pleksi ja sieltä ei tule läpi. Ja nämä kuulostaa varmaan ensin tosi hassuilta, mutta sitten kun näitä lähtee niin kuin ensin rauhassa itse harjoittelee ja opettelee, niin sitten niitä saa myös aika nopeasti aktivoitua käyttöön silloin, kun se tulee se tarve. Ja tuo oli tosi hyvä, kun sä sanoit, että jos toinen on epämukavuusalueella ja sä et halua sinne, niin miten sä pystyt niin kuin pysyä siinä omassa hyvässä tilassa. Ja ota tosiaan aina silloin, kun pystyy, niin semmoisia sopivia askeleita. Pakko kertoa tässä kohti loppukevennyksenä sellainen, että mä kävin tämmöisissä niin kuin ryhmäliikuntatunneilla ja sitten mä olin menossa kovasti johonkin tämmöiseen body pump-tyyppiseen, että no niin, ei tarvitse ajatella mitään, nostetaan vaan painoja. Ja sitten siellä oli tullut tuntimuutos ja mulla ei ollut siitä mitään hajua. Siellä oli tämmöinen, mä niin kuin oon siellä ja musiikki alkaa, niin siis se oli barre, eli tämmöinen niin kuin palettitanssi. Ja siis se oli aivan hirveetä, mä olin ihan kamala, siis se niin mulla otti niin paljon päähän, kun se mun tavallaan ihana reenihetki valui hukkaan. Ja sitten mä olin silleen, että no nyt on hyvä treeni, että mä vedän tämän loppuun asti, että nyt on tämmöistä niin kuin turvallista epämukavuusalueelle menemistä. Hauskaa siitä ei tullut kyllä missään kohtaa, se oli todellinen epämukavuusalue. Ja pilotoinnista olette varmasti kuullut. Se on sitä kepeää kokeilua. Okei, mulla on tämmöinen ideovisio. Miten mä voin mahdollisimman pienillä resursseilla, henkilöresursseilla, aikaresursseilla, rahallisesti testata tätä ideaa. Ja usein kun perustetaan yrityksiä ja keskustellaan näistä asiakkaiden kanssa, niin me laitetaan niin kuin hirveät semmoiset paineet siihen ensimmäiseen johonkin palveluun tai tuotteeseen. Niin mitä jos sä itse jo ajattelet, että no tämä on tämmöinen testi, tämä on tämmöinen pilotti, tämä on tämmöinen kokeilu, niin se saattaa niin kuin henkisesti keventää sitä ajatusta ja sun on ihan eri lähteä testaamaan ja silloin sä et myöskään niin kuin heitä hukkaan sitä kaikkea tuntien suunnittelua, koska olette varmaan huomannut, että sä voit suunnitella tosi hienon palvelun ja kukaan ei osta. Niin olisiko parempi mennä testaa pikkasen ja sitten sitä voisi
ehkä helpommin viedä. Ja nyt minä juuri huomasin, että me olemme ihan lähes valmiita. Ja ehkä se täydellisyyden tavoittelu, mistä puhuttiin, ja se hinkkaaminen, että löydä se riittävän hyvä ja lähde sillä testailee kepeästi. Ja sitten kun me aina välillä kaadutaan, niin mitä sä opit? Mitä mä opin? Siellä ihan hirveässä tunnekuormassakin, niin kynä ja paperi, mitä minä opin tästä? Ja palaverit on sellaisia, että jos on tiimi, niin te voitte ihan hauskuuttaa itseänne ja suhtautua näihin mokiin paljon paremmin, kun te ihan lähdette miettimään, että mitäs mokia me ollaan tällä viikolla tehty, ja sitten niille vähän yhdessä nauretaan. Ja tosiaan, kyllä mä sanoisin, että rohkeus on sitä, että me tiedetään, että sieltä tulee aina niitä vaikeita vaiheita ja epäonnistumisia, mutta silti me lähdemme rohkeasti liikkeelle. Ja mun viimeinen kysymys on teille, että minkä rohkean askeleen sä otat seuraavaksi? Ja mä toivon, jos me saadaan vielä käyttää tähän kysymykseen, että jos jollain on nyt herännyt sellainen, että mä tiedän, niin uskaltaako sanoa sen tässä ääneen? Tai kirjoita itselle se, tai tänään ehkä päivän päätteeksi kuiskaa se vierustoverille, tai sano se kovaan ääneen. Onko teillä tässä jotain konkreettisia ajatuksia, mitä te haluaisitte seuraavaksi tehdä? Passi. Joo, hyvä, hyvin konkreettinen. Milloin sä oot ajatellut tehdä sen? Meillä on aina päivämäärä. Mm. Valmiiksi mietin. Tosi hyvä, eli et voi enää perääntyä. Tosi hyvä. Hyvä. Mitäs muuta rohkeita olette ajatellut tehdä? Tämä oli hyvä esimerkki, että tässä ei puhuta todellakaan mistään vuoren vallottamisesta tai maailmanmestaruuksista, vaan niistä arkisista, konkreettisista asioista. Hyvä, mutta hei, minä kiitän teitä kaikkia rohkeudesta ja ihanaa, kun yhdessä keskustelitte ja ihmettelitte. Ja mä toivon, että te olette edes hitusen verran rohkeampia kuin ennen meidän kohtaamista. Kiitos. Kiitos. Paljon rehtiä. Kiitos. Ajatuksia herättävä kuunnella sua ja miettiä sitä omaa rohkeutta. Joo. Ja sitten tekoihin seuraavaksi. Jatkuuko teillä sopivasti niin kuin teoilla nyt päivä sitten? Joo. Hyvä. Mutta hei, minä kiitän. Mä tiedän, että teillä on täällä varmasti aikataulut. Vai luvataanko tässä kohtaa minuutin vessatauko? Voisin aloitella ja käydä vessissa, mutta sillain about 10 minuuttia. Niin sille riippuu siitä, kuinka kauan haluatte tänään olla. Vessakäynti kannattaa aloittaa jo matkalla. Ei. Se olisi rohkeeta. Menemistä.